Aurenter taas täällä ollaan City Skylinesin parissa. Ja tiedätkö mitä? Tähän peliin tuli mod support. Se on kylläkin vielä beta-asteessa ja siellä ei ihan hirveästi modeja vielä ollut. Mutta hei, vihdoinkin se on tullut tänne meille. Ja mähän on ottanut tänne kuulkaa kaikenlaisia modeja. Mulla on Move It-modi löytyy. Sama mikä ykkösessä oli. Ja sitten on Anarchy-modit ja kaikki tommoset. No ja sitten on Line Tool ja tommonen. Ja kaikki ihan hirveet modit kyllä löytyy. Pystyy tekemään ihan niitä tommosia mutkia, kaikkia suoria systeemejä. Otetaan sitten joku puu. Tommonen puu. Sitten jos me halutaan tähän joku tämmönen erittäin siisti pitkä pötkö. Tommonen, pistän tuonne Fence Mode. Tosta noin ja otetaan joo tommonen. Ai että, kattokaa. Onko hieno? Ohan toi. Ihan siisti. Ihan siisti on kyllä joo. Tuo mun kamerakin on vähän helvetis tuo. Missä se on? Tossa on ihan hirveä. Nice. Oh yeah. Vaihdan myös kameran paikkaa, niin katsotaan miten se toimii tossa noin. Onko siinä mitään järkeä? Mut joo, tosiaan. Mod supportti. Niin ehkä tää rupee pikkuhiljaa tää peli tässä paranemaan. Jep jep. Joo, mitäs me viimeksi tehtiin? Me tehtiin tätä alusta tänne viimeksi. Se on aika hirveen näköinen, mutta antaa se olla siinä. Mä mietin, että tää oli aika siistin näköinen kyllä tämä systeemi tässä näin, että jos tätä olisi saanut jotenkin jatkettua. Tyyli olisi siirtänyt nämä kaupat tästä helvettiin. Olisi tehnyt tien tohon väliin. Ja sitten tohon lisännyt mökkejä. Mut siellä on hienot jalankulkuväylät tuolla noin tehty, niin en tiedä. En tiedä siitä sitten sillä enempää, missä mun kamera tuolla noin. Jep. Joo, katsotaan miten tuo kamera toimii tossa noin. Vähän eri paikassa. Eri kuvakulmaa maailmaa. Tolleen. Joo, mutta hei, niin me saatiin se herkutin öljyteollisuus tänne näin, niin rysäytetään vähän semmoista meille tänne näin, niin. Katsotaan, mitä se sanoo. Sanooko se mitään? Tos tommonen kevyt alue vähän öljyä. Saadaan ihan koko aluetta siitä hyödynnetty, mutta en nyt haittaa. Mä veikkaan, että tällä niinku öljyteollisuus ja metsäteollisuus sopii varmaan aika hyvin tuolle vierekkäin. Ne elää symbioosissa siinä ihanasti. Tulee mukavaa puuta sieltä niin ja tälleen. Kyllä mä veikkaan, että se toimii. Okei. Tsekataas toi, mitä se sanoo meidän produktioon öljysysteemi, tuliko se vielä? Ei ole vielä mitään, se on niin kuin siis tää toimii, tää hyvin toimii. Hyvin toimii toi öljy tuossa noin. Jees jees, mitä helvettiä. Ensin tullut koko taloa. Aika muhkea juttu. Oi, sä tää uusiksi. Nyt siihen varmaan tsäkää tuli se talo. Mä toivon niin. Noin. Tommonen. Tohon noja. Noni, nyt kuulkaa tuli sinne mesta. Erittäin hienoa. Tossa kun syttyy semmonen metsäpalo. Ja sit se niinku levi tonne öljyteollisuuteen, niin kyllähän siinä mukavasti kaikilla kärähtää persettä jotain. Okei, onhan me tosta. No joo, se vähän pomppas aika tykil tonne ylös. Katsotaan, miten se sit tasottuu. Mut niinku ylijäämä on niinku saman verran kuin tuotantoa. Niin no emme varmaan sit oo mitään tuotantolaitoksia, mitkä niinku se tekee tosta öljystä jotain. I don't fucking know. Säädät välttämään valon
väri lämpötilaa. Pistä on 3700 kelviniä. Jep, jep, jep. Okei. Okay. Se on löpökompanu. Kompanu, just semmonen. Siellä on porukkaa duunissa aika hyvin. Mitäs se produktio nyt sanoo? 62 tonnia. No 60 tonnia kuukaudessa. Okei, okay. Orea tarvitaan myös. Ihan pikkasen. Kiiviteollisuutta tarvitaan kanssa. Sitten tommosia kanoja tarvitaan. Viljaa. Pitäisikö meidän tuota kivijuttua tyyliin rysäyttää jonnekin? Sitähän pystyy tyyliin pistää ihan minne vaan, eikä ollutkin. Mulla on semmoinen muistikuva, että se ei niinku vaadi mitään ihmeellistä. Mutta mihin me pistetään kiviteollisuutta? Onks me mitään fiksua paikkaa? No ei kyllä varmaan oo. Tuolosta yksi kiva yksinäinen saari, sinne voi sysäyttää. Tuoks me tarpeeksi juttui, et siinä saadaan se. Ah, tuolla kun tommonen pikku tornado. Tosta saatais paljon tosiaan 8. No me saatais koko saari. Rykästään tos kukaan toi saari ihan itsellemme. Ja se on hienoa, et siihen näistä tornadoista niinku ilmoita mitään. Ne vaan niinku yhtäkkiä ilmestyy sinne ja kohta lähtee talot tuot lentää ja kaikkea muut siistiin. Kyllähän tosta varmaan elämä rupee hymyilee. Elikkä tää nyt ostettiin. Katsotaan muuten, onko se mitä muita luonnonvaroja. No siellä olisi myös vähän fertile landia öljyä. Mut me nyt ei varmaan öljyä toista haluta vääntää. Mut sieltä voisi hyödyntää tuota Fertile Landia vähän. Siinä voisi tehdä jotain. Ja sitten on nyt toisella puolella tekee vähän. Tai johonkin. Tekee kiviteollisuutta. Me kävi muuten vihreän puolella äsken toi. Oli aika hyvän näköistä toimintaa oli. Okei, okay, mitäs mökkejä täällä on jotain ihme farmeja. Mut mehän pystytään nyt siirtämään tuolla muovitin avulla. Joo. Mites se muuten, onks ne... Miten tää menee muuten? Se pitää olla samalla tasolla. Se on vähän huono, että se on tossa niinku samalla tasolla. Mä olisin siirtänyt tänne näin, mutta toi on ylempänä vissiin tää... Häpii tonne. Saadaanko jonnekin tonne... Tänne näin? Jysäytetään tohon. Siihen mä oon tommonen. Joo, ehkä mä sitä toistain siirrä. Saan jäädä sinne, missä se meidän mesto oli tuolla. Moi, ja sitten tää pois tosta noin. Siellä olisi kyllä Stonehenge, mutta... Ei, kyllä me sen voidaan siirtä, kun sen pystyy siirtämään tälle ihan siirtämällä. Pistään tänne meidän... Tänne näin. Täällä on semmonen kokoelma näitä. Pysätetään tohon. On siihen se pörisee vielä. Okei, mites me tehdään tohon tiesysteemi? Onks me jotain fiksua ratkaisua siihen? Periaatteessa tunneli maan ali jostain. Se on ihan cool. Saatais me tehty joku tupla systeemi? Jos me tehdään tommonen one way street systeemi. Niinku tohon noin. Ja sitten me... Mihinkään me tehtäis toi... Tulemaan. Vai halutaanko me vaan niinku yks... No ei sinne varmaan tommos tuplatiet tarvii. Tehdään vaan ihan normitie. Noin kakskaistainen. Kyllä voi olla, että tulee jonkun verran liikennettä sinnekin.
Melkein haluaisin tuohon moottoritiehän se yhdistää. Saisinko mä tästä näin vedettyä jotenkin? Hienosti tonne meren alle. Ja katsotaan, pystynkö me tosta niinku laivasysteemien läpi vääntää. Taas toi pikku mutka tohon. No, siinä tapahtuu. Tosi siistii tapahtuu nyt. Jees. Se taisi vähän ton laivasysteemin kanssa mennä sekaisin. Toho. Joo, jännä nähdä saadaanko tonne ylös saakka tää. Niin siinä on toi hiton vesiputki edes. Huolta meidän pitää vetää tähänkin muualle. Tää niinku yrittää tossa. Pitääks mennä joku ihme mutka tässä? En tiedä. Voidaan toi putki pitää siirtää tosta. No ehkä mä siirretään toi putki. Sitä pause päälle, ettei rupea valittaa. Tuolta saakka pois. Noin. Ihan iso. Jos mä vähän tasotun tuota tietä. Tai maata tästä näin. Tää on aika jäätävä toi. Oh. Vedetään tälleen näin. Sitten tehdään joku omituinen systeemi tohon noin. Pitääks tää silleen joku S-systeemi? S-hihasta. Jos me vaan nyt saadaan toi tie tonne. Se voi kyllä olla, että me ei saada. Missä se meidän tie menee? Täällä. Se on aika semi syvällä. Emme kyllä saada sitä tosta. Saataisiin tonne noin. Tää ei kyllä, ei tuu toimiin kyllä tää systeemi. Eikö mä en tähän tosi omituina? Saisinko mä niinku tonne se jotenkin? Eikö tossakin on jotain ihan ihme juttuja? Pitääkö meidän vaan mennä ainakin muualle? Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while. Tää on ihme juttu. Tuollakin tuolla on ihme siisti systeemi. Tai se ei mitään siisti systeemi, mutta on systeemi. Oho. Inverter. Älä ihmeessä. Tästä ei kyllä hyvä seura. Tää on kyllä ihan hirveä systeemi. Mitä hittoa? No katsotaan mitä se tekee. Mä jysätän se tähän näin. No siis kyllähän se tommosen aika jäätävän jutun tekisi. Siellä on varmaan kiva ajaa tuo, kun vettä tulee niin saatanasti. Okei. Otamme sen pois. Joo, semmosen kanaalin mä halusin. Tuosta noin. Jos mennään vähän tänne päin, nyt nostetaan se tonne pintaan. Tossa se vissiin tulee pintaan. Joo.
Okei, no saanko mennä tämän nyt yhdistetty esimerkiksi tähän näin väliaikaisesti, katsotaan. Saadaan me. Noin. Ja nyt sieltä niinku päästäis tonne ihan hirveen mutkan kautta. Niin toi nyt. Toi tota. Tää yhdistää takaisin toi putki. Tuod, noin. Tonne noin. Jees. Ja nyt tänne niinku access tänne. Voitais jatkaa tätä tietä tosta eteenpäin. Ja tommonen. Sitten tehdään tohon risteyssysteemi. Noin, heitä siellä liikenneympyrä. Pamautetaan tänne vähän. Vähän tää kivi juttuu. Joku näin snadi. Noin. Noin ikään. Se ehkä toimii nyt, mä en tiedä. Katsotaan miten se sanoo. Ei mulla muuta hirveä tarve toimistoille, se on ihan jees. Voitais hysäyttää niitä. Siellä on one employee, no niin, nyt tuli kukaan. Vähän enemmän porukkaa sinne. Se ei ole louhintakonetta siellä. Pitääks tää vähän isompi tosta alueesta? Tonne. Mikähän ison tää pitää olla? Sinne tulee se kone. No en tiedä. Tommonen. No joo, no nyt tuli. En tiedä, tarvitsin olla se kone, että se toimii, mutta ainakin on kone. Sieltä tulee nyt orea meille kanssa. Tai tota, kiveä. Joo, ihan hullut määrät. Saadaan sitä exportattua. Toi pitää kyllä toi liittymä saada johonkin muualle. Toi ei yhtään hyvä kohta. Tos, kun siihen tulee raskas liikenne soutanasti, niin se ei ole yhtään hyvä. Tehdään se niitä toimistoja tänne muutama johonkin. Me ei varmaan ihan hirveen monta tarvita. Tossa on toi toimistopläjäs aika täynnä. Pitääks tohon jysäyttää? Eiku tonne vois pamauttaa yhden toimisto. Erittäis pitäisikö tästä ottaa yksi kauppa pois ja pistää tommonen iso toimistopläjänteri päälle. Ei kyllä enää tarvita toimistolle, mutta onpa nyt pläjänteri siinä. No kyllä siihen tuli, tommonen kevyt. Mikäs systeemi täällä on? Okei, ei enää mikään. Kyllä siellä porukkaa liikkuu noissa töisissä, se on hyvä. Hyvä juttu. Joo, ja hirveesti on dementiin. Asuinalueelle kans, joo. Ja kyllä se voi olla, että me jätetään kyllä tää, että tätäkin voisi rakentaa tätä saarta. No onhan tääkin saari. Kyllähän sitäkin pitää rakentaa. Tätä voisi jatkaa tätä systeemi kyllä kanssa täällä tehdään asioita joo. Helppo on elämä kyllä. Niin voisi yrittää jatkaa tätä tämmöstä layouttia tähän näin. Ja pitäisikö noita kauppasysteemejä siirtää johonkin muualle? Jos tekisi jonkin tänne joku kauppa-alueen. No en tiiä. Sitten saisi tohon vähän tota... Mitä tuossa muuten on? Siinä on just kauppa ja kaikkea turhaa. Se on vähän taloikin tossa. Jos siirtäisi nämä kaupat tälle puolelle. Otetaan ne pois siitä.
Joo. Tehdään siihen tommosia kauppoja. Voinko pistää tänne? Vaan tommosia. Vähän isompia. Noin. Heti tuli valitukset sen, että ei pysty kuule tekemään tämmösiä asioita. Noin ikään. Sitten me saadaan tehtyä tohon taloja. Haluaisinko tehdä tohon tie tohon väliin? Tosta tie, niin... Minkälaisia taloja siihen saa? Jäis tohon semmonen pieni puistosysteemi. Onko siinä mitään järkeä pistää tohon tietä? Katsotaan mitä se sanoo, jos mä jysäytän tohon tien. Joo, no tohon saa nyt kolmosen taloja. Tohon saa semmosia pikkutaloja. Kai me voidaan tehdä siihen. Tommonen. Taas tuo toi. Noin noin. Mitä nyt tapahtuu? Noin. Noin. Ja me halutaan tonne puolelle. Noin tosta. Sitten tehdään tohon. Eiks nyt tonne rivitaloina mennä? Täällä. Jysäin tää tommonen kevyt setti tohon. Sitten tämmösiä tänne puolelle. Joo, aika nice. Koska tonne päähän pistää pieni liikenneympyrä. Ei se kyllä rikkoisi. No ei pistetä. Eli mä saas päätyy vähän siirtyy tonne päin. Taas toi move tosta käyttöön. Ei mut sit noin menee rikki. Oh my god, man. Olkoon noin. Se olisi mulla näin hieno se liikenneympärä tässä noin. Cool. Mitäs meidän 2 000 miinuksella? Ja nyt on taas hirveä tarve tuota toimistoille. Erittäin näppärää. Tosta jos vähän nostais ylöspäin. Maata. Pistäis ton tien tuohon uusiksi, niin siihen voisi saada muutama mökin. Ehkä. Ei kyllä varmaan saa. Se voi olla, että... No ei kyllä saa. Jos tohon tasottais vähän pikku tommonen alueen. Sitäs toi brassais vähän pienemmäksi. Tämä tohon. Tähän on joku tommonen snadi systeemi. Noin. Sitten heitään siihen joku toimistohärdeli. Olisiko tommonen? Saisiko siihen 2? Tehdään näin. Otetaan se pois. Sitten napataan vaikka tolleen. No joo. Tehdään sit tollaset siihen. Semmoset sinne. Mites onks tää paljon porukkaa duunissa? Onhan se ihan suutanasti. Soothanasti on porukkaa. Mitäs nyt produktio näyttää? Nohan tossa ihan saatanasti tulee kiveä tosta. Öljykin tulee ihan huomattomat määrät. Eksporttia löytyy. Porkkanoita tarvitaan lisää. Puutuotantoa ei tarvita lisää. Joo.
seuraavaksi voisi tehdä sen tuonne vaikka vehnätuotantoa tai jotain eläimiä tai tuommoista. Eläimekkä ei tarvinnut sitä saatana Fertilelandia, eikö ollutkin? Eikö me voida tehdä tuon tyyliin joku eläinfarmi tuohon viereen? Eläimillä on tosi kiva tuossa kivifarmi vieressä elää elämäänsä. Stock farming. Joo, ei tarvii. Ja sit siinä on hyvin tuo Fertilelandin toisella puolella, niin saadaan sinne sit tehtyä kaviljaa ja porkkanaa. Tehdään tohon tommonen snadi. Siihen ei tullut taloa taas. Se on jännä, et se aina laite sitä taloa siihen, kun tekee tuon alueen. Okei, elikkä jos se välkkyy tolleen, niin se kusee. Ja jos se ei näy sinä silleen. Ei näy, niin sit ei tuu. Tähän kuin tämmönen. Tommonen. Noin. Ja pistetään tänne sit samaan vaikka. Mitä meidän oli tuota tuotannossa? Meillä on porkkanoita on. Sitä tarvii vähän vielä. Näköjään kanojakin tarvii. Mut vehnää tarvii vähän enemmän. Tehdään tuohon tommonen vehnäolue kanssa. Sitten tuohon. Jätetään siihen vähän tolle porkkanallekin tilaa. Tehdään tämmönen kunnon kokonaan. Noin. Tuo ei mennyt kyllä ihan kohilleen tossa, no, mutta varmaan haittaa. Voidaan korjassa. No joo, se on ihan jäs. Siellä on nyt vehnää. Sitten sitä porkkanaa tarvitaan vielä pikkasen. Katsotaan, riittääks meidän työukkelit näihin kaikkiin. Voi olla, että välttämättä ei riitä, mutta ei se haittaa. Homma taas lisää porukkaa duunia. Noin. Onks tää porukkaa duunissa? Onhan se 17. Kuis mä nyt tööttää meille. No ei se kyllä hirveesti noussut toi kumpikaan. No ehkä ne sit pikkuhiljaa sit rupee nousee. Tiedä häntä. Joo, mitähän toi? Siellä niinku autoja menee tuo. Ja tulee näppärät määrät. No ei nyt ihan hirveesti, mut kyllä ihan jees. Tää varmaan jossain välissä tehdään vähän parempi tosta iästä tonne noin. Saadaan vähän unlockattua lisää mestoja, niin tehdään kun suora motoritie sinne tai jotain vastaavaa. Joo. Hyvin kun toimistojuttu tulee ihan kivasti nyt. Demandia, nää näyttää hyvältä. On kyllä särmät rivit. Kattokaa ne jumalauta, kun mä oon ammuttu luodin siihen. No tonne kyllä ehkä haluisin sen liikenneympyrän tuohon päätyyn. Sieltä kyllä lähtee noin talot menemään tosta noin. Tosin ne on nyt saman linjalla vaan noin tossa noin. Tähän voi kasvattaa puita tai jotain, tähän jonkun jutun tekee siihen itekkä. Saisko tämän puiston tai jotain, joku pikkunen small park. Nope, mitäs dog park? Tommonen tohon. Joo. Sitten otetaan noin alueet pois tossa vielä. Hetkinen. Halo? Noin. Sitten pysäätellään sinne vähän jotain kävelytietä. Tosta välistä päästään kukaan kivasti tohon noin.
Ihan joku pikku mutka tossa tonne. Tästä on anarkia päälle, kun saadaan vähän fiksummin toi. Nice. Mä olisin halunnut tosta vähän lyhkäsemmän. No joo. Olkoon nyt tommonen. Mä tosta sit suoraan noin. Very nice. Just otetaan pari taloa, kun tommoista puuta siihen vielä tätä puskia. Niin ja sit tää muuten saa valittua tota nytten ton puun iän, kun oot kasvattaa. Että onks se niinku ihan pikkupuu. Tommonen toinen puu. Toinen puu. Tai sit tommonen adult puu. Tää tolleen. Voi pistää kuoleet, kun kuoleitakin puita tonne. Onhan se kivan näköinen ton kuollut puu. Pistetään tommonen ihan adult. Minkälaisia puut pistetään? Pistetään tommosia. Herra jumala, kun on iso toi brush size tossa. Siihen vaan kukaan. Noin. Onhan se kivan näköinen. Kasvatan tuota puita. Pistäis tuota strainttiä kans vähän enemmän. Ei senkään vaikuta mitään. Noin. Joo, oli se hyvä toi liikenneympärä tonne noin. Vähän fiksumman näköinen. Sitten kiva puisto siinä, niin vähän puita. Onhan tää kiva. Just näppärän näköinen. Joo, tää kyllä pitää tehdä uusiksi. Tää oli, tää niinku oli tämmönen niinku ihan juosten kustu systeemi. Voitais vetää se särmästi tohon suoraan tosta noin. Ja tehdään tällekin puolelle samanlaisia systeemejä, kun tähän on tehty tämmösiä erittäin hienon näköisiä rivistöjä. Mut joo hei, voitais mennä kettää tää episode tähän näin. Jatketaan ensi kerran taas lisää meidän settejä. Katsotaan, jos toi lähtis toi meidän produktiosysteemi tosta eteenpäin. Saataisiin massia. Kivituotanto on kyllä ihan jäätävät määrät. Sitä ei kyllä tulla ikinä tarviin noin paljon. Sitten voisi melkein vähän sitä aluetta pienentää, mutta en tiedä tarviiko. Kai sitten jotain eksporttirahaa tulee. Nyt ollaan plussalla. Ai saastana. Noin. Siihen jäi no niin, 10 000 plussaa tuohon nope. Aha, se vähän vaihtelee tuossa toinen näköjään, mutta ei saa, että... Mistäs meille tulee muuten tota... Romu, massia. No taxes on niinku isoin. Service fees. Tradeista tulee jonkun verran. Yes. Mut hei, tosiaan jätän tää episode tähän näin, jatketaan ensi kerran taas lisää tän City Skylines 2 parissa. Tsekataan, jos tois siihen mennessä tuli jotain uusia modejakin, ellei mä nyt tähän putkeen nauhoita toista jaksoa. Voi olla kyllä, että en nauhoita. Tainan jysäyttää ehkä yhden Long Darkin tähän perään. Ja tolleen, tiedätte homman nime. Tai en tiedä, tiedättekö, mutta nyt tiedätte. Nyt tiedätte, kuulkaa. Yksi, minkä mä haluaisin ehkä jostain modin mukana, että pystyisi maalaamaan näitä hiekkasysteemejä niinku nurmikoksi tai jotain. Tää on hirveän näköistä. Paljon kivemman näköinen, kun siinä olisi nurmikkoa. Ja on muuta varmaan siisin noin takapihan noissa talossa. Jees, mutta ei mitään, he tosiaan. Nyt tää ja tähän, nähdään ensi kerralla. Ei muuta, mutta että moro moro.